No niin, ja tervetuloa tänne Kerbal Space Programmin hulluun maailmaan taas pitkästä aikaa. Juu, minä menin ja ostin tämän pelin. Ei sen ihmeempi. Joo, mä voisin esitellä teille yhden pikkulaitoksen, jonka jotkut on varmaan nähnytkin jo. Otetaan tuota noin rokkilava load. Se onkin vähän muuttunut tässä matkan varrella. Joo, tässä on vähän tämmöistä lavantynkää. On se hieno. Siellä on vähän struttia, kaikkea hullua juttu. Lattia puuttuu, se on vähän kinkkinen juttu tehdä se lattia tohon noin, koska täällä on vähän rajoitteellisesti näitä osia. Toi on tossa toi noin. Missäs se oli toi noin? Oliko se tuolla, tuollahan se oli tommonen paneelisysteemi, niin näitä mä oon koettanut, mutta ne tippuu aina kyydistä pois, se on vähän ikävää. Näitä erittäin vammasta pistää tähän näin. Eli ei pistetä lattia, kai siinä kaijakoo pysyy ihan hyvin. Ammutaan se Veenukseen tai johonkin mihin ikinä meneekään. Joo, pistetään lounge, katsotaan. Nyt on kun hirveä kone menee tuolla pihalle, ei kuule mitään. Joo, tsekataan mitä käy. Tää oli taas semmonen vessa, mikä räjäyttää koneen. No niin. Joo, vähän se on tommonen epästabiili, mut hei. Ei se haittaa. Tuohon voisi pistää vähän pulttia mutteri, mutta ei pysty. Jotain pari i-beamia sinne, niin kyllä se siitä. Joo, sitten tässä joku yksi stage. Ja se on heavy. Ei kun se on rocki stage. Kyllä. Joo, sehän menee jo eteenpäin. Katsotaan, kun jysähtää. Siellä on vähän tuollaista jotain saisee tuo kiitoran toisessa päässä. Pistää sitä valot päälle. Wow. Okei, ei mitään, lähdetään eteenpäin. On vähän nykästä, en tiedä paljon. Tossa vähän on nykäsen. Joo, mennään. Tää ei kyllä hirveesti nouse ylöspäin, vaikka mitä tekis. Vähän liftiä tarttis lisää. Vedetäs tossa. No, kyllä se niinku vähän ilmaa ottaa tossa alle ja tuolla vähän, mut sit tulee seinä vastaan ja tuhoudutaan. Vähän kyllä jumittaa ihan, että ui vitsi. Sinne rysähti. Joo, siellä menee joku osa tonne. Kiitorralle. Rokkilavan debri menee siellä. On se pitkä, melkein puolitoista kilsaa, jos siellähän se menee. Joo. Se oli rokkilava. Hirveetä rokitusta oli siellä, niin mitä järkeä. Alright. Mennään tonne Space Plane hangeriin. Katso, mitä se löytyy. Ei löydy mitään. Joo, voitais tehdä tässä ekas episodissa, tää on eka episode, eka full version episode, tätä, joo, tehdään sen kunniaksi, kun siisti laitos. Otetaan tuonne Mark Ykkösen kokpitti, heittää siihen jotain siistiä. Pistetään, joo, mä tiedän. Tiedätkö, kun tuossa Star Wars episode, oliko se ykkönen vai mikä se oli? Missä ne vetäis niillä suottana pikakiituraisia kisaa. Oliko se ykkönen vai kakkonen? En muista. En oo seurannut. Niin tehdään semmonen racing body. Joo. Juman tsuikeli. Tykitetään tohon jotain siistiä eka. Pistetään siihen vaikka Hetkinen. Milläs me nyt mennäs eteenpäin? Missähän niitä on niitä semmosia siistejä juttuja? Voitais tehdä semmonen mage. Tehdään Joo, pistetään tosta tommonen radial engine body tohon noin. Vaikka ei meistä tarvita siihen sitä. Mut se on ihan siistin näköinen. Se tuo semmonen, ei vitsi, ei sovi siinko. Pistetään tommonen. Se sopii vähän paremmin. Ei perskele, kun on hieno. Joo, sit otetaan tää tämmönen hirveä tail connectori. Miksei snappäänny siihen? Mä en halua tietää. No ei saa, että pistä siihen. Joo. Tää on kunnon setti. No niin, ja sit otetaan parit i-beamit. Otetaan tommosia taskuedityneen. Vedetään tosta tolleen. Sit tosta vielä, oliks X, ei, kun se oli semmonen kuin Z. Z. Zoomata vähän eteenpäin. Voitais pistää ne tulee tosta noin. Hetkinen, miten se menikään? Joo, pistetään tohon noin.
Pocket Editionit. Sitten on noin tavalliset iBeamit. Vedetään nyt tohon noin. Kyllä vaan. Tää on hieno. Joo, sit pistetään tohon vähän rakettiin. Vedetään siihen jotkut siistit. Pitäisikö pistää tällaiset? Ei nää kyllä vähän liikaa isot. Nää kyllä menisi ihan täysin sitten. Ois aika siisti. Tai sit me voitais pistää tämmöset pienemmät solid foilit. Mitkä ois vähän enemmän niinku sitä... Niinku emuloi sitä Star Warsin meininki, kun siinä ei kovin isoin ollut ne jutskat. No kokeillaan näillä eka. Voitais pistää tohon tommoset nose codeit vielä, että ilmanvastus vähän pienenä ja elämä hymyilee. Se olisi ihan hyvä idea. Missäs niitä oli? Jo pistääkö tämmöset? Ui vitsi, ois muuta hullun näköiset. Siinä oli siinä yhdessä mun mielestä tollaset jotkut ihan saastana isot jutut tossa edessä. Mut ei nyt pistää tämmöset ihan normit. Tollaset ihan normisysteemit. Joo. Sit siinä oli semmonen sähköjutu tossa edes kun välissä. Mut täällä ei semmosii sähkö, niin pistää siihen strutti. Struttikonnektori. Pistää siihen tommonen singlesymmittarinen juttu. Just se. Meniskö se tohon mitenkään järkevästi? Katsotaan. Joo, meni se siihen. Se on siin. Joo, mitäs muut siihen vois pistää tää siistää juttuja? Katsotaan sitä propulsionista. Mitä nää on? Mun vitsi, noita siistää. Pistetään tuohon pari tollaset, noin makeen näköisiä. Tollei, noin. No siihen. Pitäisikö se sieltä siivekkeet pistää? Ois vähän stabiilimpi ehkä, mä tiedän. Delta Wingit. En sale pistä tollasia, noin saatan isot. Jotko semmoset pikkuset? No nää vois saada jees. Mihinkäs mä pistäisin? Jokin tohon. Menisikö Joo, pistän tohon vähän siisti. Sitten mä luulen, että tarvitaan renkaat siihen elämään, mutta sitten jostain... tämmöisestä. Se kyllä tipahtaa maahan aika nopeasti, ei saata. En kyllä tiedä, kyllä se voi vähän aikaa ilmassa pysyä. Mä vaan mietin, että kun noin siivekkeet on tossa noita liekkien vieressä, niin mitä hänelle tapahtuu? No sehän hän sitten... Joo, pitäisikö pistää vähän valoisia? Ne oli jossain täällä, jossain. Onks ne täällä? Joo. Pistää tuossa Mark 2 illuminatorit. Pistää vielä toista päin. Mistä se suottamasta? Vähän nyt väärät napit. Tosta. Joo. Voidaan seetä. Mitä tapahtuu? Siinä on valot. Mitä sen valot ollaan? Näkee eteenpäin. Joo, mitäks me saatis Pitäks mä en pistää jotkut renkaat siihen? Mut oliks tossa hitto, me kyllä tarvitaan jotkut paremmat siivekkeet, jos mä haluan päästä lentelee siitä. Missäs näissä oli ne Ei toi Delta Wingi. Tailfin. Joo, en pistä tollasta saatana. Kyllä vähän pistän. Ihan vähän pistän tollasen. Siihen niin. Tästä on nyt enemmän tämmönen lentokone kuin semmonen podracer, mutta ei saa, että aina ei voi voittaa. Vaikka pitäis. No ehkä pitäis. Kyllä ehkä. Tässä on tommoset, joo. Kokeillaan täällä. Pistäis Mitä tos lifti sanoo? Mun vitsi. Sanoo juttu. Pistää tohon noin, se on ihan hirveä siihen. Mutta ei saa, että kai. Joo, vähän tosi siisti. Joo, sit vaan pitäis ne renkaat jotenkin saada. No niin, täällä utilitysää. Tokalla sivulla. Tämä on oikeastaan viimeinen. Tohon voisi pistää yhdet renkaat. Sitten pitäisi saada tänne taakse jotenkin siisti. Uunorengas. Vähän niinku turha puro. Mutta melkein. Mitenkään se menisi tohon? Vitsi, se voisi toimia siinä. Joo. Mitäs muut siihen voisi pistää? Katsotaan mitä tää... Trusti sanoo. Oh, vähän hieno siinä keskellä meestä. Joo, painopiste vähän mestaan. Ei saa, että... Center of mass. Se on vähän tolleen etukenoon menee varmaan. Mitä sen pistän tämän taakse, että se niinku tai uraani... Mistä löytää joku uraani juttu?
Niitä ei varmaan ole semmosia. Mikä tää on? RAM intake. Airtake intake. Mitä se tekee? En tiedä. Okei! Se on niinku kompressori. Jaa, mitähän siistejä siihen vois pistää oikeesti? Saiskohan tuohon... Tuohon joku siisti jutu. Joku laskuvarjo siellä, joo. Missähän on ne laskuvarjot? Onks toi laskuvarjo? Joo. Saaks tuohon? Ei saa, voi vitsi. Ois on hyvä tonne perseeseen pistää. Sais. Pistää tonne laskuvarjo, se on ihan hyvä. En pistä. Vois pistää tämmöset renkaat. Oisko mitä? Tohon vaan tolle. Joo, nää on aika makeita. Siihen mä tolleen noin. Kyllä menee. Joo, ei pistä tänään. Tehdään joku hirveä roweri joskus. Oli muuten isot renkaat. Mitä helvettiä? Joo. Joo. No ei siinä mitään, jos tykkää tollasista, niin... Siinä pistelee. Mitähän nää oli? Radial mount parasuutti. Okei. Niitä vois pistää, mutta en pistä. Mitään laskuvarat tarvitse, kun me laskeudutaan täällä vekottimella ihan selkeästi. Sen verran hienon näköinen, paitsi me loppuva bensat, jos on jossain vaiheessa. Ei saa, että... Joo. Pitäisikö sitä koettaa, kuinka tää seivata? Pistään toi nimi tohon noin. Podrazer. Yksi. Ja huutomerkki ja save. Okei, lunch. Lounas. Kato, mitä se löytyy. Kuolema. Joo. Se tipahtaa. Siitä vähän tulee... On se on vähän tämmönen... On se kovin stabiilin näköinen. Mitähän siinä voisi tehdä? Se on vissiin kuin toi paina niin paljon. Se tota varmaan johon... Noin. Jotain siihen pistää. En tiedä mitä. Kato mitä tapahtuu, kun pistetään päälle toi. Mitä helvettiä? Oli ne on tommoset pikkusetkin. Oh yeah. Tää varmaan jysää. Ihan täysin. Tai sitten mennään täysin. Joo. Eteenpäin päästään. Mitä toi Delfini sano? Ei sano mitään. No en mä haluaskaan. Noni. Katsotaan. Jumalauta, ei räjähtänyt vielä. Oho, nyt vähän nykäsä. Nyt räjähti. Siellä se menee. Sinne lähti body. Peak of Destiny. Pistää restart. Nykäs vähän ikävästi tossa, niin pitää koittaa uudestaan. Tuo nyt vähän ikävästi tossa kohtaa tommonen wobbly. Siihen pitää pistää jotain. Pitäisikö sen pistää tommonen strutti juttu jotenkin? Vetää niinku jostain jotenkin. Jotenkin päin. Tässä vaan i-beami. No kokeillas. Jotenkin. Älä tuhoudu! Oh shit, aika hyvin meni meikä melkein. Nonni. Vielä kerran. Jos sitten saa tota nopeutta vähän säädeltyä, niin ei mennä setini täysin. Mut kun tää on vähän tämmönen kaikki peli saman tien. Okei. Okay. Jos mä totta teen tälle. En mä halu noin. Hitto. Miksi se kallistuu tuonne toiselle puolelle tolleen noin pahasti? Kun ne on kumminkin aika symmetrisesti noin kaikki. Jumman juikeli heitetäksä. Mennään tuonne Space Plane hangeriin. Kokeillaan jotain hullua vielä pistää siihen tuttu juttu. Tuttu juttu. Ei kun mä tiedän. No nää lamput kukusee. Otan ne pois. Joo, sit voitais koittaa tämmöstä pistää siihen tuota. Elikkä se niinku tosta noin feilaa. Se pitäisi saada jotenkin silleen kivasti, siististi. Katsotaan missä se on tästä näin. Jos me ysätän tota... mitä saatana? Hei, fakki mä hävi. Tää on niin perseestä. Joo, nyt se meni tolleen. Ei perse, otetaan saveista.
tuolta. Missä se on? Tuolla. Elikkä valot pois. Ne häiritsi mun elämää. Ei pistä siihen. Joo. Pannaan X-ää. Pysätetään tohon tolleen. Vedetään tuot alan kautta kanssa. Eikö nää mitään kun on viime. Noin. Sitten jos seivata. Kumminkin menee perseelle kaikki. Jos vedetään tosta noin. Mikä tää juttu nyt on, kun tää kusee tää toisen puolen? Noni. Noin. Kokeillaan sitten tonne alakertaan vielä. Seivata. Tosta noin. Mäkin tohon. Noni! Katsotaan auttako se mitään. Seivata vielä. Launch! Varmaan rysähtää taas niin perkeleesti. Eikö sale auttanut mitään? Auto! Jumakautta, kun nyt on stabiili! Ei niinku liiku mihinkään. Ei varmaan liiku eteenkäänpäin, mutta ei se haittaa. Katsotaan mitä tapahtuu. No! Älä nyt tolleen flippaile! Sehän flippasi ihan täysin. Aika reilu. Restart flight. Kun pomppaasi. Pitäisikö ne vaihtaa noita rakettimoottorit johonkin semmoisiin, mistä saisi vähän säädettyä mun nopeutta? Se voisi olla ihan hyvä idea. Mut ne on niin siiste. Lähde yläkertaan. Yläkertaan. Hei, ei voi tuho. No nyt se meni paskaksi. Rupes sen leikki. Sinne lähti ohjuksen. Ohjuksen lailla eteenpäin. No, se pitkällä siellä niin. Joo, mennään hangeriin. Totta, tehdään semmonen nyt, että jätetään tää episode tähän näin. Jatketaan ensi kerralla tän vähän fine tuninkiin. Vaihdetaan vaikka noi Solid Rocket Booster hässäkät johonkin toisiin mukaviin juttuihin. Katsotaan, jos päästäis niillä vähän hallitummin eteenpäin ja silleen. Joo, muuten se on ihan hyvän näkönen. Noi strutitkin tossa auttoi ihan hiiltoosti. On niinku stabiili vekoti ja kaikkeen. Tiettyyn pisteeseen saakka. Joo, mut hei. Jätetään tää tähän ja jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan mitä se on aikaisen. Alright, näin senpä ja moro.